Alin Damme pelaa linjan taakse. Samuel Anini junior ensimmäisiä kertoja kunnolla pallossa. Leikkaa keskustaan, hakee laukausta. Jää lopulta aika pehmoiseksi. Keskustaan pelaa sitten Kubronelle. Kubron hopkat. Sumusalo. Sumusalo lähtee hakemaan keskitystä. Se leijailee sinne taustalle ja se tuleekin suoraan siihen Robin Sidineen juoksulinjalle. Sidineen laukaus kimpoaa Lahden puolustuksesta. Sumusalo ja hopkat jälleen juonimaan tätä kulmaa. Edellisessä oli lyhyt kuvio. Niin on tässäkin. Hopkat pelaa sinne etutolpan tuntumaan. Pallo jää sinne pyörimään taustalta. Veto. Ja se kimpoilee maalin ohi. Uusi kulma. Ja kolmas kulma heti perään. Nyt se tulee suoraan sinne luukulle. Tulee hyvän näköisenä, mutta pomppii kaikkien yli. Anini. Takaviistoon. Hopkat. Anini. Uudestaan Hopkatille, joka tulee boksiin, kääntää siihen maalin eteen ja sitten tulee Ljubicilta loistava torjunta, mutta se ei riitä, koska se on Timi Lahti. Timi Lahti, joka rokottaa FC Lahtea. Kapteeni on siellä viimeisimpänä laittamassa palloa verkkoon. Tässä nähdään uudestaan Aninin ja Hopkatin hieno pelaaminen siinä kolmen Lahti-pelaajan välistä. Hopkat pääsee tulemaan, tarjoilee sinne maalin eteen. Tuko yrittää siitä ensin viimeistelyä. Ljubic torjuu sen upeasti, mutta ei voi tälle toiselle mitään. Hyvästä paikasta nyt erikoistilanne vieraille. Könkkälä sen pallon sinne maalin lähettää ja sieltä tulee myös Pirttiön yritys, mutta se suuntautuu maalin ohi. Ja näin vähän syntyy tiloja, mutta sitten Jussi Fali ajaa miinaan nimeltä Timi Lahti. Hopkat. Anini. Anini lähtee haastamaan, menee ohi, keskitys loistava, mutta ei onnistu Tuko. Ei onnistu Tuko tästä. Olipa hieno haasto ja keskitys kyllä Samuel Anini juniorilta. Hyvin liikkuu pallo IFK:lla mieheltä toiselle. Sitten löytyy laidasta Granlund. Granlund pudottaa siihen Sidille. Side keskittää. Ja sitten nyt Gamba yrittää, mutta vähän huono osuma palloon. Mutta oli kyllä jälleen kaunis sommitelma IFK:lta. Sieltä tulee Könkkälän merkki ja sitten pallo ilmaan. Se tulee sen takatolpa tuntumaan. Ensimmäisenä siellä kuitenkin IFK-pelaajia edessä ja taustalta sitten Alves yrittää, mutta hänen laukauksensa, anteeksi ei ollut Alves, vaan se oli Ali siellä taustalla. Tässä nähdään uudestaan samalla kun Peyman Simanin pilli soi. Ali laukoo ja meneekö se Dialon kautta sitten päädystää yli lopulta tuo. Mutta vahvasti näyttää siltä, että no ei, kyllä se on Sumusalo, joka sen pallon sinne maalille laittaa ja laittaakin hyvin, mutta ei mene. Ljubicilta loistava torjunta. Nyt on kyllä Marin Ljubic jämäkkänä siellä maalilla, pystyy vielä pitämään pallon käsissä. Se on jälleen Tuko, joka sieltä pääsee puskemaan. Tuko oli lähellä puskea pallon verkkoa avausjaksolla. Klinga, Könkkölä. Könkkölä pelaa sinne laitaan. Sinne on nyt Alves ajautunut. Sitten ne keskitystä maalille ja nyt tulee hyvin! Nyt tulee todella hyvin pallo sinne luukulle. Ja se on vaihdosta sisään tullut Tommi Jäntti, joka sen runttaa sinne verkkoon ja Lahti tasoittaa. Nyt oli kyllä kieltämättä aika erikoinen maali, koska ihan tällaista ei varmaan odotettu. Nimenomaan sitä, että Tommi Jäntti on se pelaaja, joka sen käy sieltä runttaamassa verkon perukoille, mutta niin vaan. Lahti on tullut tässä kamppailussa tasoihin. Nyt nähdään uudestaan. Tommi Jäntti. Jäntti on aivan vapaana siellä. Julius. Pääsee sinne Lahden. Timi Lahden selkäpuolelle ja kyllä varmasti olisi
olisi myös Elmo Henrikssonin pitänyt tulla enemmän tuolta maaliltaan vastaan, mutta Henrikssonkin tilanteessa vähän ehkä yllättyy ja jäätyy. Ja meneekö sekin polvella? Meneekö sekin polvella, hei? Mikä homma? Tuntumaan, mutta omia ei löydy. Sitten mennään vauhdilla toiseen päähän. Siitä kuitenkin ottaa pallon ja lähettää sen takaisin sinne Lahden puolustusalueelle. No niin, tulee kovaa tilanteeseen. Myös Lahti yrittää antaa painetta ja lopulta myös paine tuottaa tulosta. No niin, nyt olisi vetopaikko. IFK uudestaan kamppailussa johtoon 2-1. Samuel Anini junior huudattaa kotiyleisöä. Venyttää verkkoa siellä Marin Ljubicin takana. Loistavasti pelattu tilanne. Kaikki lähtee Samuel Aninin taistelusta tuolla hyökkäyksessä. Jatkotilanteesta IFK naaraa pallon itselleen. Sitten Anini saa oikealla vapaaksi. Ja on todella tarkka laukaus sinne alakulmaan. Tällä pelissä. Hyvä heitto Sumusalalta sinne Aninille. Nyt on Hopkatilla tilaa. Hopkat laukoo, mutta aika lailla päin lopulta suuntautuu tuo Hopkatin veto Marin Ljubicia. Uudestaan Lahti. Sadik menee antamaan painetta ja Henrikssonin avaus kohti tukoa. Ei tule omille. Nyt lähtee sitten Jäntti eteenpäin. Jäntti pelaa Cesirille. Cesiri, tässä on paikka ja tasoitus! Altin Cesiri! Loistava sisääntulo vaihdosta. Ja nyt onnistuu FC Lahti nopeassa vastahyökkäyksessä. Hyvä viimeistely Cesiriltä alakulmaan ohi Elmo Henrikssonin. Lukemat 2-2. Cesirin kauden avaus osuma. Kabassi voittaa pääpallon. Diallo puskee siihen Jäntille. Jäntti löytää Cesirin ja nyt jää myös Albin Granlund kakkoseksi. Hieno viimeistely. Ja Tommi Jäntille tänään tehot. Yksi maali ja yksi syöttö. Jälleen on homma ihan auki. Ja nyt on sitten IFK. Taurianen yrittää pelata sinne boksiin. Ihan ei onnistu. Dom. Lindom on kyllä itse rauhallisuus tuossa keskikentällä. Vaikka painetta tulee, niin näyttää, että miehellä ei ole koskaan kiire. Nyt on sitten ylivoima hyökkäys. Niin pelaa siihen takaviistoon, mutta vähän liian eteen. Vähän liian eteen menee syöttö Hopkatille. Ja sitten on kolmekin pelaajaa siellä kentän pinnassa. Tauriaisellakin kortti alla. Nyt se siirri kuitenkin antamaan kulmaa. Cesirin kulma tulee hyvin ja se painuu verkkoon! Juho Pirttijoki ja Lahti 2-3 johtoon! FC Lahti on tullut rinnalle ja ohi. Ja se on Juho Pirttijoki, tämä puolustuslinjan johtaja, joka laittaa pallon komeasti sinne takakulmaan. Assisteerad av nummer 7, Altin Sekiri. Topparit kapteenit ovat tänään onnistuneet, niin Pirttijoki kuin Timi Lahtikin. Ja nyt sitten pääsee puolestaan Juha Pirttijoki huudattamaan paikalle saapuneita lahtelaiskannattajia vielä. Tolpan kautta se painuu sinne sisään. Granlund yrittää siinä kaikin
keinoin pitää Pirttiainen pihdeistä. Vähän näyttäisi siltä, että IFK siirtyy tässä kohtaa kolmen linjaan, kun se yrittää hakea sitä tasoitusmaalia. Ngamba. Hyvä seinäpeli ja tässä kun on Aninin paikka, Anini laukoo! Tällä kertaa hakee toista alakulmaa, mutta nyt on Marin Ljubic hyvin tässä mukana. Henriksson on boksin ulkopuolella, pysyykö pallo kentällä? Hertsi voittaa tämän pääpallotaiston, vaikka on kentän pieni pelaaja. Sitten löytyy vielä Jäntti. Ei ole tilanne paitsi jo Jäntti. Maalin eteen Sadik, mutta ei! Sadikin viimeistelyyritys nousee maalin yli. Ljubic vielä kerran nostaa pallon korkeuksiin ja ottelu päättyy. Ottelu päättyy, FC Lahti voittaa kuin voittaakin. Se ottaa kauden avausvoittonsa Wiglöf Holding Areenalta. Vieraskentältä lukemin 2-3.